Palveluneuvoja Elina on käynyt 94-vuotiaan Kitin luona aikaisemmin kartoituskäynnillä. Ihmiset puhuvat kaikkia hyviä vitsiä, niin me en saa niistä aina selvää. Tapaamisessa selvisi, että Kitin kuulo on heikentynyt. Elina on luvannut tuoda Kitille kuulemista parantavan ja omaa puhetta vahvistavan laitteen, kommunikaattorin, kokeiltavaksi. Päivää taas tavataan. No niin, hei. Hei, hei, mitäs kuuluu? Kiitos, on hyvähän minulle. Oli puhetta, että teillä on se kuulo vähän alentunut ja... Minä en aina kuule. Eri ihmisillä on erilainen äänenpaino. Viimeksi oli puhetta, että toisin sieltä lainaamosta teille kokeiltavaksi semmoisen kuulon apuvälineen. Ja nyt minulla on se tässä mukana. Tämä on tämmöinen kuulokommunikaattori, mikä auttaa kuulemaan pikkusen paremmin. Tässä on se mikkiosa, mikä ottaa sen äänen, ja tästä se laitetaan päälle. Tuosta voitte kokeilla, että miten se menee päälle. Siinä on tässä tämmöinen äänenvoimakkuusnapit, että siitä voi sitten kovemmalle ja pienemmälle säätää. Ja tässä olisi nyt nämä kuulokkeet, niin näitä voisi nyt sitten kokeilla päähän, että mille ne tuntuu. Nyt kun se on päällä, niin rupeeko kuulumaan paremmin? No varmasti kuuluu. No niin, hyvä. Hyvin kuuluu. Elina kertoo Kitille, kuinka kommunikaattoria käytetään ja kuinka siihen vaihdetaan paristot. Lisäksi hän kertoo, miten laitteen silmukkamahdollisuutta voi käyttää teatterikäynneillä. Sovittiin, että kommunikaattori jää kuvallisine ohjeineen pariksi viikoksi Kitille kokeiluun, jonka jälkeen Elina soittaa ja kysyy kokemuksia kommunikaattorin käytöstä. Oletteko muualla käyttänyt sitä kuin kotona? Olen teatterissa kävin ja siellä se toimi myös. Sitten olen käynyt lounaalla tuolla kaupungintalolla ja siellä kun on paljon ihmisiä, niin minä kuulen ne ihmisten puheet. Sehän on kivaa ja hyvin on onnistunut. Yllättävän helppo. Jos minä opin sen, niin sen oppii kaikki muutkin ihmiset. Miltä se tuntuu? Laitettaisiko semmoinen tilaukseen sitten? Kyllä minusta tuntuu, että minä otan sen. Lopuksi Elina auttaa Kitiä tilaamaan oman kommunikaattorin pysyvään käyttöön. Kitin elämänlaatu paranee huomattavasti laitteen käyttöönoton myötä. Nyt on mukavampaa seurata television murhamysteereitäkin.